Jahas. Jahas. Mikä kaikki asiat alkaa missään jahas. Olet avannut uuden bonuksen. Anuksen. Joo. Madison siinä ihmettelee, että mitäs täällä tapahtuu. Eipä mitään, että luen tässä akuankka kultasormi. No en kyllä menis sanoa ihan tolleen välttä, että... Tää Madison vissiin tiesi, missä me ollaan, koska se ilmestyy tuohon kohta mopolla. That's affirmative, Lieutenant. We're in position. Perfect. Nobody moves until I give this signal. Is that clear? We nail him as soon as he sets foot outside. Jätkät heiluu autossa ihan vitusti ja just sanottiin, ettei saa liikkua. Patrol spotted his car. What's he doing in there? Beats me. You're the profiler, right? I thought you were supposed to be right inside the killer's head. Well, that's just it. What I know of Ethan Mars doesn't match the killer's psychological profile. I know what the jury's gonna choose between your theories and concrete proof. Meillä on ongelma vaan se, että se ei todennäköisesti ole se hiton murhaaja. No varmaan ajaa mopolla, niin kuin näkyy. What do we do, Lieutenant? Wanna get her out? No, stand down. Jätkät on vissiin ihan puutteiset, kun näkyy joku mitä vittu, haetakos tänne? Moottoripyörään kannattaa aina jättää avaimet siihen. Se on hyvä idea. Kuka mopolla mitä nyt tekisikään? En minä ainakaan. Ostin mopoja ja jätän siihen. I could just walk into the building without being noticed. The police. They staked out the building where Ethan is. She's going inside. Aina se vissi on käynyt katsomassa, että mikä se sieltä laatikosta sen osoitteen tuli teki tänne. Ethan, what happened? The police. Mikä meininki? I think they're here to arrest you. We've got to find another way out. Oi saatana. Shit. What's he up to in there? Wait for a go on my word. Täällä on ainakin ikkuna. Eiköhän mä vittu. They're still out there. We've got to find another way. Miks mä katon? Siis... Ai joo, tää olikin ovi eikä ikkuna. Voi vittu, mä oon tyhmä. No niin, tuolla on ikkuna. Nää levyt pitää ottaa vaan helvettiin tästä. Ei! No niin. Ja hyvettiin sitä! Ja sitten toiselle todennäköisesti saman näköinen. Ei kun aja, tää pitää tälle eri tavalla. Mä ajattelin, että on samalla käsittely. Ja sitten sinne vaan. Levyt helvettiin. No kukaan ei onnes kuule, kun täällä mähistää näitä jotenkin superkokoisten levyjen kanssa. Ja heitää näitä tälleen. Tosi rauhallisesti tuon maahan. Ethan vaan vähän niinku, että joo, me olen menettänyt jalat. Ihan kun se ei enää voi kävellä. Shit. It's too high. Paskat. Me voitais ottaa tämä. Mikä tää nyt sitten onkaan. Ei mutta kun työnnetään vähän. Tässä on jonkin asteista vastavärien harmoniaa tässä. Laatikossa, kun on sinistä ja punaista ja joo. Tänne väärin kurssit on ihan perseestä koulussa. Okei, sit mentiin. Täällä tuon niinku kytät tulos ihan just. Mä en tiedä ehinkö mä. Hitto mua vituttaa, jos mä en ehdi. Nyt oikeesti! Ikkuna auki! Jatka toi ovella. Onhan nyt se Ethan yhtäkkiä sit heräsi. Ai joo, hei, tää pitää tehdä jotain. Vittu hyvä, kun huomasit vasta niin, että poliise on aivan vitusti täällä. Noni. Olen nainen, autan miehen. Koska hän ei osaa mitään. Ja nyt mentiin. Toivottavasti nää pollarit ei huomaa meitä. Oho, aika sopivasti. Lähtiin karkuun täältä. Noniin. Voi helvetti. Eikki Lop huomas meidät. En pysty! Ei! Kädet ylös, housut alas! Voi paska! Okei, okay. Mihin mennään? Nyt johonkin. Ai vittu! Subway, joo! Mä itseasiassa kävin viime viikon Subway. Nyt näkin on semmoisen 30 sentin steak and cheese koko hiton. Niinku mikä täysjyvää, joku 30 sentin ja sit siihen tää kevyt majoneesi, oregano, sitten extra juusto ja hit ateriaan ja
Sitten otetaan kurkkuu ja salaatti ja tomaatti ja... Siis niinku joo. Se on kaikkein parhain mun mielestä. Ja tietenkin pahdettua. Nyt tuli nälkä. Okei, nyt niinku... Subwaysa näkyy vähän enemmänkin porukkaa. Mitä hän joku yritti kurottaa meihin? Wow. Joku Pirivision. We have to go! Now! They're coming! Tonne alakertaa. Okei, sinne ei saa... Tuolta voi mennä. Tai tuolta. Okei, mennään täältä näin. Menkö vittuun edestä? Let's go. Oikeesti, miten täällä on näin helvetisti porukkaa? I have to keep going. Ei tuolla niinku kaupungilla paljon ketään, mutta sit menee tänne ja nää ihan helvetin täynnä jengiä. Siis meillä on sormi irti ja meitä jahdataan. Nyt turpa kiinni, jätkä. Poliisi! Okei, nyt ihan helvetin kyytiin johonkin. Tuliskohan tähän joku Subway, tähän metro tulille. Joo, voi vittu, me jäädään johonkin tyyppeihin jumiin. Saiskohan tuolta Pepsi tuolta antamatta? Missä meissä ollaan? Ai joo, me ollaan tässä, joo, en mä huomenna. Ei, meidän pitää todennäköisesti mennä tästä. Joo, voi helvetti, tää on niinku ultimaattinen riski. Voi helvetti. Nyt ei saa feilaa. Nyt ei missään vitun tapauksessa saa feilaa. Nyt äkkiä! Mitä pitää tehdä, mitä pitää tehdä? Okei, äkkiä! Äkkiä! Et jää sinne saatanan Subway-leivän alle, no niin. Pitäis mun kävellä sinne? Joo, mennäänkö nyt, eikä puhuta. Oho, ei tarvinnut kävellä itse. Wow. Sinne meni. Kaikki tyypit vaan jäätää tolleen. Ja FBI ja poliisi ei maahan mitään. Dun dun dun. Sillä on näppylä tossa. Tossa vasemman silmän alapuolella. Siinä on ollut näppylä. Takaa ajettu. Less than an hour ago, we heard from the police who have identified the man thought to be the origami killer. Ethan Mars, father of the kidnapped victim Sean Mars, is on the run and should be considered armed and... Tosiaan mitään saatanan jälkeen, että se olisi napannut sen oman pojan. And they hope that they will soon be able to announce the apprehension of this dangerous... Niin kuin periaatteessa saisi itsensä uutisiin vaan silleen. Ihan helvetin tyhmä. Ja hyvä niin kuin jos jotain epäillään, niin he sanotaan suoraan niin kuin... telkkarissa. Kun niinku, jos ei ookaan, niin se elämä on silti todennäköisesti mennyt jo piloille, josta on epäilty, että se on sarjamurhaaja. Why are you helping me, Madison? You know nothing about me. Ihan hyvin noin näkee tullut jo juttu. I don't know, I guess it just seemed like the right thing to do at the time. You needed help, I helped you. You're all over the news reports, Ethan. Every cop in the country will be hunting you. Kuulostaa hyvältä. Origami killer. Is it true? Origami murha kuulostaa mielenkiintoiselta, että siis niin kuin et saada tommosen origami ja ryttää sen roskiin. Niin, voi ei, olen origami vitan usko. Olen origami murhaaja. Mietin asioita. En oo ihan seinään. I sometimes have these blackouts. Mitä black ops? I don't know what I'm doing. As if I'm hieno, kun siihen kakkoseenkaan ei oo rahaa. Someone completely different. Toinen ihminen. The only thing I remember afterwards is the bodies. Kuulostaa tosi terveeltä. En muista mitään, paitsi sitten yhtäkkiä tulee mieleen vaan ihmiset, jotka ovat kuolleet ja kelluvat vedessä. Mitä helvettiä?
No kalterit tässä ikkunassa. Eikö ei ollutkaan kuin sälekkaihtimet? No ihan sama asia. Joo, mullekin tähtiä kalterit mun ikkunassa. That means there's some part of me that knows where Sean is. But the only way to find him is to go through these trials. Mä en jotenkin usko tohon. Mä en usko, että toi on se, koska... Toi on ihan saatana hämmentävää muuten. That I'm a schizophrenic who drowns his victims and has kidnapped his own son? They'd never let me go, and yep. I have to stay free to save Sean. The sense. I have no choice. This shit makes none. I'm his only chance. When Sean is out of danger, I'll turn myself in, but not until then. Ihan niinku periaatteessa läppärästi ajateltu. You can't keep going like this. You're destroying yourself, Ethan. Destroy! Finding Sean is the only thing that matters. No, se kuulostaa kyllä ihan hyvältä planeetta sekin. Ihan niinku fiksu poika tämä Ethan, että voit jättää, jos ajaa autoa, mutta sitten se osaa vetää oman sormen irti. Mä en tajuu! Please, Madison. Mutta mä en oo sanonutkin, että mä oon huono autopeleissä. Forget everything that's happened. There is nothing more you can do. If you want to help me. Joo, se oli tommonen, et voi auttaa minua ääni. Leave me to do this on my own. Minun on selvittävä tästä yksin. Yksinäisellä vuorella. Yksin. Olen yksin. Yksinäisellä vuorella. Yksin. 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 Jaha. Taas oltiin tosi kilttejä, oltiin taas tytölle, joka meidät taas pelasti. Kiitos! Thank you, come again! Jään ihmettelemään. Onpas muuten aika korkea sänky. Ei yllätty jalat lattialle. The box. I have to open another origami figure. The box! Gotta get the box! Sama juttu kuin se hiton balloon juttu. The box! Now! Gotta get the box! Gotta get the balloon! The balloon! Okei. Okay. Mitä vittu? Hui helvetti, mä katson, että sillä on oikeesti joku terä ja se ois vetänyt käteen sillä. Joo, vetänyt käteen, joo. Okei. Okay. Me pitää tappaa joku, lähettää sit kuva ja sit saadaan palkinto. Selvä. Sen takia tää Collector Editionista tuli tää helvetin pyssy mukaan. Ei auta muu kuin laittaa homma tulille. Sit lähette. Soitan pianoa. Plim. Plim. Aika master skills. Jos voin sanoa. Jos pianon soittaminen olisi näin helppoa, niin mäkin soittaisin. Koska piano on sillä aika hieno soitin. Siis ei ollut mitään sarkasmia, mä vaan keksin, että mitä mä sanon. Et piano kuulostaa hienolta ja arvostan ihmisiä, jotka osaavat soittaa pianoa. Plim plam plom plam. Aha, no ei jaksanut enempää. Gentlemen. It's Red Spy! Now! Vodka, sir. Vodka. Here Thanks. You go. Your vodka. You look preoccupied, if you don't mind my saying so. Ehkäpä. Problems with the investigation? Joo. Mike is convinced that Mars is the killer. Not you. Mars on tappaja. I thought there was some Ei. Evidence to that effect. The planet that it That's true. But it just doesn't make sense. Miksi toi pitää ottaa arilaseja päällä tää, vaikka ei täällä tapahdu mitään? Eikä se haluu vaan soittaa tuon kumihanska kädessä pianoa, se on kova jätkä. Mars is not the origami killer. Ei siinä ole kyllä mitään järkeä. Stake my life on it. Olen samaa mieltä normimiehen kanssa. I haven't the faintest fucking idea. Vitunkaan hajua. No niin. No niin. That's just what I was thinking of doing.
Anna todiste Tulille. Oh, one last thing, sir. You should be careful not to overindulge in you know what. Joo, ei kannata tuohon Voldemorttiin turvautua. It'll be dangerous. Very dangerous. Joo. I'm trying to keep a handle on it, but that's difficult. It gets more and more difficult. It'll end up killing you if you're not careful. That would be most unfortunate, sir. Ai joo. Saattaa olla hieman ikävää, jos kuolet. No, se voi olla kyllä. Että tota... Niin. Se on ihan mahdollista. Kyllä! Jaha. Ollaan jälleen täällä mielenkiintoisuustoimistossa. Ja minähän en tästä alueesta välitä paskaakaan. Joten... Otetaan vaikka... Mä haluun tän. Ush! Tää on mun mielestä ihan helvetin hieno. Hadahin, hadahin, hadahitty Skyrim. Ja sitten johtolangat. Well, wow. Looks like there's something new. The video recording from near the park on the afternoon Sean Morris disappeared. I doubt there's anything on it, but you never know. No katsotaanko koko paska. Kunnon maratoni. Mitä tää oikein tuijottaa? Analysoi. Plöp. Okay. 1,583 vehicles identified. That's not gonna help me find the killer's car. Maybe if I cross-check it against another clue. Niin kuin esimerkiksi mihin. Jotain geoanalyysi tästä vielä. Aja, liian vähän tietoa. Ari on päällä. Joo, no ei sieltä kyllä tunnu, kun ei tää edes toimi. Renkaan jäljet. Saatis me tästä mitään uutta infoa. Hirveesti kaikkea tietoa. No jos se on tollanen, niin eikö se kannattais verrata sit noihin, mitä just äsken puhuit, että hiton 1500 autoa, niin siellä ei välttämättä ollut 1500 noit hiton servolehteä, vai mitä sen oikein sanokaan. Meitä vissiin käy vähän niinku nää kaikki läpi, että me tiedetään varmasti, että mitä tapahtuu. No prints or specific clues. Nothing much to go on. Ylläri! Ylläri! Ja tästäkään... No joo, yksi origami mesta. Mikä helvetin origami-kauppa? Mitä sellaisella tekee? Ne on paperia. Niin on, ne on tietysti hienoja, mutta ne on paperia silti. A common species. That doesn't help much. Okei, poista kaikki. Sitten tiedostot. Program files. Ne on sieltä Google Chrome. Asenna uudelleen. Mun piti asentaa uudelleen tällä viikolla toi Chrome, että se lähti taas toimimaan. Blip, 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 blip. Siellä on. A railroad line adjacent to where the bodies are found. Joo. All the victims disappeared in the fall. Aika mielenkiintoinen loppuluvus kyllä toi tän jätkän ideologia, että ne pitää tappaa aina vaan syksyllä hukuttamalla. Saanko me tästä enää mitään uutta infoa? Tai mä haluaisin tän näkee eri tavalla kuin äsken. Joo, hirveesti tekstiä. Jaksoin lukea. Toimintamalli. Tää vielä katsotaan sitten. Todennäköisesti meillä ei edes oo mitään muuta. Onko sieltä auki jotku kivat pallit kuin mallit? Joo. Kivat pallit auki siihen ja... Calm and determined. An organized type. He has a car. Auto. He's probably employed, but his work allows him free time. Onko niin paska analyysi kuin voi olla? Niin kuin, se saattaa olla töissä, mutta kyllä sillä vapaa-aikaakin on. Aha. Zip. Ei täällä ollut mitään tietoa. Mun pitää jotain kuitenkin vissiin tehdä vielä. Koska tää ei loppunut vielä.
Mä omasta mielestäni kävin kaikki läpi. Mutta se oli toimintatapa. Jos mä avaan sen tälleen. Tätä mä en äsken avannut, mutta mä en tiedä auttaa sitä mitään. Ei. Okei, johtolangat pitää avata vielä. Olis pitänyt vaan käydä kaikki läpi. Mut siis se sanoi, että olis mitään uutta juttua. Kun siis... Okei, siellä on ihan helvetisti kukkia. No se ei auta meitä vielä yhtään. Mistä sanoit, että pitää virtaa johonkin muuhun? Pitäis me nyt niinku tutkii tää uudestaan. Ilmeisesti pitää. A Chevrolet model corresponding to the tire prints passed 1602 heading for the park. When in the opposite direction at 1637, that could fit the time that Sean Mars disappeared. Hyvin mahdollista. Sitten otamme vielä geoanalyysin tästä. Ei voi suorittaa! On liian lähen tietoa! Joo! Ei kunhan nyt sinne ei myös tuutta paskaa. No niin. You can't see the driver's face. Harmi on, kyllä. Koska muutenhan tämä olisi vähän niinku ratkaistu jo. The car was stolen. Let's see. A certain Jackson Neville was suspected of stealing it. But the charges were dropped. Not enough evidence. Aha. Oli aika tärkeä. Sitten katsotaan geoanalyysin vielä. Ei voi suorittaa! Miksi toi geoanalyysi on edes olemassa silloin, kun katsovat, missä on jotain saatanan kukki? Mitä hyötyä tästä koko jutusta ees on? Noniin, saatiin me jotain uutta infoa tänne taas. Jackson Neville. Jackson Neville, armed AKA man. Mad eli silloin Jack, kädet sillä jätkillä. Involved in several cases Mad of buying Jack. And selling stolen vehicles. Considered to be very dangerous. Joo. This guy might have provided the killer with a car. It's a pretty slim lead, but it's all I have right now. Ei, no on se kuitenkin johtolanka. Sitten lasit pois. Mä oon lähtenäkin jossain ihan muualla. Wow! Hirvee darra! Joku hito arikänne. Eikö joo, itse asiassa rupee kädet tärisemään. Wow! Oho! You should be careful not to overindulge in your wine. It can be dangerous. Hirveet hallut. Täällä on syksy. It's coming. En mee ottaa huumeen. Tube is on the bedside table. All I need Tryptocaine. Is ihan hiton outo nimi. Wow, olen ihan pihalla. I know I can resist. I just need to stay in control and do something until it goes away. Jotain tekemistä. Ei siis no... Voisi lähteä niinku vaikka pelaa jotain. Mennään vaikka tänne. No, siis naamanpesu on kans aina hyvä ohtio, niin tästä niinku lähti. Nyt niinku pesä niitä kasvoja! Pesä niitä kasvoja! Jee! Näyttää jotain sukkapaketet, mitä tossa pöydällä oli. Wow, mennään suihkuun. Vaatteet päälle. Joo! Pakoiks jotain tekemistä? En alkaa huumeita, vaan menen suihkuun vaatteet päällä. Mitä helvettiä? Oh! Feels good, man. Okei, nyt näyttää, että se on kuin suhousu. Olisit ottanut mieluummin huumeita, koska nyt nolottaa. Nyt kävi huonosti.